Morjesta. Onnellinen kissa pisti myyrän poskeen videokuvaa ja kerkisi tulemaan karvan myöhässä. Aina ei voi onnistua. Siellä menevät sitten kananroippuakin kelpaavat kissalle. Nyt se oksentaa. Katsotaan, kananluita perkele pistin kukkapenkkiin harakoitten houkutukseksi. Ja tässä toinen Mirri katselee sisällä, että mitä helvettiä tuo saa sitä syödä. Miksi minä en? Tämä on oikeaa kissaelämää. Kis, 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 kis. Mirri, pst, pst, Viiru, pst, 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 pst. Oliko siinä hiiren vaihtoehto ruokaa? Moro! Oliko hyvä hiiri? Oliko hyvä hiiri? Tervetuloa toistekin. Kissapaholainen lähti.